Tervehdys, tervehdys ja tervetuloa hakemaan yrittäjyysboostia. Mä oon Sami Vuorimäki ja mä ohjeistan, että miten tämä yrittäjyysboosti oikein haetaan. Yrittäjyysboosti on tarjolla Pirkanmaan alueella oleville sekä sellaisille, jotka on jo aloittanut yrittäjänä, on alle vuosi sitten yrityksen perustanut, että sitten semmoisille vasta yrittäjäksi aikoville. Eli semmoisille, kenelle osakeyhtiöitä vielä ei ole perustettu. Ja käydään tässä ohjeistuksessa lävitse, että miten sitä palvelua voi hakea. Se palvelun hakeminen tapahtuu täällä Yrittäjyysboosti-sivulla, eli yboosti.fi. Täältä oikeastaan löytyy kaikki oleellinen. Ja mä suosittelenkin muistilistana käyttämään tätä hakuohjeet-sivua. Mutta jos me katsotaan täältä hakuohjesivua, mä tekisin itse ekana tämän Tampereen seudun työllisyysalueen asiakkaaksi ilmoittautumisen. Eli koska palvelun kustantaa Tampereen kaupunki, niin silloin sun pitää ensiksi ilmoittautua tänne työllisyysseudun asiakkaaksi täällä verkkosivun portaalissa. Ja tosta helpoitenhan se tapahtuukin silleen, että klikataan työmarkkinatori.fi-sivua. No kuten täällä lukee niin siellä ilmoittaudutaan Tampereen työllisyysalueen työnhakija-asiakkaaksi. Ja valitaan työnhaun aloituksen syyksi muusta syystä. Ja kirjataan se lisätietoa kenttään vielä, että yrittäjyysboosti, niin he osaa sitten yhdistää, että okei, että tämä kaveri on yrittäjyysboostia hakemassa. Toki siellä on muutama muu pakollinen kenttä, mikä tulee myöskin täyttää, sekä nämä työ- ja koulutushistoria ja yritystoiminta kahdelta vuodelta. Ja sieltä pidä vielä mielessä, että valitse kohdassa kokoaikatyön hakeminen, että et ole hakemassa työttömyyspäivärahaa tai työmarkkinatukea. Eli nimenomaan työmarkkinatorille ilmoittaudutaan puhtaasti tämän yrittäjyysboostin saamiseksi. Ja jos mä klikkaan tuosta työmarkkinatori, niin nähdään, että mitä sieltä aukeaa. Sieltä aukeaa tämmöinen sivu, ja sinne päästään tonne asiointisivun kautta. Eli tuosta kun painaa asiointi, se pyytää kirjautumaan sisään tosta ja tuosta suomi.fi tunnistautumisen kautta. Eli sit sieltä voi tunnistautua verkkopankin. Noniin, nyt on Tampereen seudun asiakkaaksi rekisteröidytty. Eli seuraavaksi valitaan sitten se oikea palvelu täältä yboostin sivulta. Eli me ollaan tosiaan yboosti.fi etusivulla tällä hetkellä ja halutaan nyt sitten löytää se verkkosivupaketti, mihin olette tässä vähän kerrankin tutustua jo. Mennään tänne toimivan yrittäjän koriin, eli teidän yritys on perustettu alle vuosi sitten. Klikataan tosta. Ja me ollaan tosiaan Altumin kanssa yhteistyössä. Ja Altumin nimellä tämä palvelu täältä löytyykin sitten. No täällä vaihtoehtojahan sitten löytyy. Joku verkkosivut kokonaisuutta lähdetään etsimään, niin no tosta se tulikin heti. Eli verkkosivut yritykselle kokonaisuus, sillä nimellä löytyy. Ja tuosta Altumin logosta sen tunnistaa. Tuosta kun klikataan sisään, voi vielä varmistaa, että no niin, tämä on oikea. Tässä on verkkosivut yritykselle kokonaisuudesta kyse. Voit lukasta siitä tekstin, että mitä sisältää. Ja siellä on mun yhteystiedot, jos nousee kysymyksiä, voi totta kai pirautella. Hae tähän palveluun, tosta haetaan palveluun. Kirjaudu käyttäjänä, kautta jätä hakemus ja sitten otetaan omat verkkopankkitunnukset, millä kirjoitetaan tai sitten mobiilivarmenteella. Se on näin simppeli. Hei, laittakaa hakemusta tulemaan, jos nousee kysymyksiä, niin pistäkäähän viestiä tai soittakaa. Kun laitatte hakemuksen tulemaan, siinä hetki kestää, että siellä Tampereen puolella nämä asiat käsitellään, että kannattaa laittaa nyt tulemaan vaikka heti saman tien tänään hakemusta, niin päästään sitten tekemään kanssa. Ja me otetaan täällä, ei muuta kuin hei, palataan asiaan. Lähdetään tekemään.